Se on moro ja tervetuloa takaisin kanavalle. Isot kiitokset kaikille uusille tilaajille. Teitä on tullut paljon. Kanava tarvii kasvua ja kasvanut se on ja se on hieno asia. Lisäksi uusille tilaajille ja miksei vanhoillekin, niin kommentoikaa, jos te löydätte jotain videoita, mihin te haluatte tekstitykset. Me tehdään kaikkiin kyllä, mutta riippuen siitä just, että koska on aikaa ja mahdollisuutta tehdä, niin varmasti tulee kaikkiin videoihin tekstitykset. Tehdään pieni haastehomma sitten, jos me saadaan toi kumppanimäärä täyteen jossain kohtaa tubessa, niin mä tosta keksin semmoisen pienen hauskan tempauksen sitten. Tulette sitten näkemään, se on hauska. Tehdään tähän väliin semmonen pikainen video, tai ei ole mikään pitkä video, mutta tehdään timelapsinä tohon vaimon siskonmiehen autoon, eli mun lankoni autoon. Tehdään takavaimentimen poisto, lyödään sinne tilalle vaan suora putki, että saadaan siitä paremmat äänet ulos. V-kone kuitenkin, niin siellä olisi hyvät äänet, mutta ne tarvii saada vielä ulos asti. Se on semmonen matkalaukun kokoinen vaimen niin tällä hetkellä takana, niin otetaan se pois välistä ja pistetään sinne ihan vaan putkea väliin. Saadaan komiat soundit. Mennään katsomaan, kuinka surkeeta räiskintää on ydinjätelangan kanssa putken tekeminen. Can you hear me? We could be legend. I have nothing to lose.